mennään. Asunnon omistaja otti meihin yhteyttä, että päästäisikö me raivaamaan lattiat. Kohteessa oli vuokralaisen jättämät tavarat ja roskat sekä vesivahinko. Vesivahingon jäljiltä tuli tosi paljon painavaa homeista tavaraa, mikä jouduttiin laittaa jätesäkkeihin, moniin jätesäkkeihin. Keittiössä päästiinkin ihan omaan elementtimme. Siellä saatiinkin järjestellä paperit papereihin, muovit muoveihin ja pahvit pahveihin. Se on ihan meitä ominta itseämme ja Noranneen parasta työtä ja siinä kädenjälki näkyy. Kiitti kun katsoit, ota tilit seurantaa ja laittakaa rohkeasti viestiä.